Ja siis jokaisesta tulee omistaja siinä kohtaa, kun jonkun vakuutuksen ottaa. Just näin. Joka vakuutuksen ottaja omisti. Kyllä se totta on, että aika huonosti tämä meidän tausta tunnetaan. Että kyllä me halutaan, että sitä tunnettaisiin paljon paremmin. No nyt me yritetään tehdä just sitä. Just näin. Niinpä. No niin, me ollaan nyt täällä vanhassa satamassa ja ollaan tekemässä Ihastu-osuustoimintaan jaksoa numero 6. Meillä on tällä kertaa nyt sitten täällä vieraana Lähi-Tapiola Savosta Kaarivaaran Jani. Ja me jutellaan Janin kanssa siitä, että myös Lähi-Tapiola on osuustoiminnallinen yritys ja mitä se sitten tarkoittaakaan ja mitä se tarkoittaa Janille. Sulla taitaa lukea niin kuin jossain, en tiedä onko käyttökortteja enää olemassa, mutta sulla lukee, että johtaja. Mitä sä johdat? No mun vastuulla on semmoinen yksikkö Lähi-Tapiola Savossa kuin asiakassuhteet ja kasvu. Ja käytännössä tarkoittaa meidän vakuutusten myyntiä ja vakuutusten hoitoa ja asiakaspalvelua ja meidän verkkoliiketoimintaa ja sitten kehittämistä. Niin kuin mä sanoin tuossa, että Lähi-Tapiolakin on osuustoiminnallinen yritys, niin kerro vähän Lähi-Tapiolan taustaa. Me veikkaan, että monetkaan eivät tätä tiedä. Joo, siis Lähi-Tapiolahan on Suomen ensimmäinen vakuutusyhtiö. Meidät on perustettu silloin ensimmäisen kerran 1700-luvulla. Että ollaan jonkun aikaa jo täällä toimittu ja siihen aikaan taloilla oli tarve vakuuttaa toisensa. Lähinnä oli maatiloja, mitkä perusti keskenään sitten kunnittain suurruhtinaan käskystä paloapuyhdistyksiä. Siitä syntyi sitten tämmöinen osuustoiminnallinen vakuutusyhtiö maailma ja sieltä asti ollaan sitten katkotta toimittu. Tämä asiakasomisteisuus on vähän erilaista vakuutusyhtiössä, mitä se on osuuskaupoissa tai mitä se on osuuspankissa. Että meillä ei ole osuusmaksua, vaan jokainen asiakas, jolla on joku vakuutus, niin on yksi ääni sitten yhtiökokouksessa. Ja meillä on hallinto, meillä on hallitus, joka koostuu asiakkaista ja sitten meillä on hallintoneuvosto, joka koostuu myös asiakkaista. Ja niillä on vähän erilaiset roolit, mutta he edustaa niin omistajien ääntä sitten, minkä mukaan me sitten kehitetään meidän toimintaa tähän päivään ja tuonne tulevaisuuteen. Ja siis jokaisesta tulee omistaja siinä kohtaa, kun jonkun vakuutuksen ottaa. Just näin. Joka vakuutuksen ottaja omisti. Okei. No miten hyvin, mä sanoin, että monikaan ei tiedä, mutta onko se totta? Miten hyvin ihmiset tietää, että he ovat omistajia? No me tätä mitataan ja tutkitaankin aina, että miten hyvin tiedetään. Ja kyllä se totta on, että aika huonosti tämä meidän tausta tunnetaan. Että meillähän on tosi paljon pitkäaikaisia asiakassuhteita, joille se on niin tutumpaa. Ja osa on ollut mukana toiminnassa ja osa on ollut aktiivisempia, että se on tutumpaa. Mutta kyllä me halutaan, että sitä tunnettaisiin paljon paremmin. No nyt me yritetään tehdä just sitä. Just näin. Niinpä. Käytännössä kaikki varat, mitä meille kertyy, mitä saadaan kerrytettyä meidän vakuutustoiminnalla, niin pyritään sitten palauttamaan asiakkaiden hyödyiksi ja sitten meidän vastuullisuustoiminnan kautta meidän maakunnan hyödyksi. Me ei voida toimia kuin Savossa, Lähi-Tapiola Savona ja Lähi-Tapiolana voidaan toimia vaan Suomessa, niin aika lailla niin kotiseudulle menee kaikki hyöty joka tapauksessa. Eli sillä on hyvin samalla lailla kuitenkin kuin osuuskaupassa. Hyvin. Joo. Ja onko niin siis, että Lähi-Tapiola Savo on alueellinen yhtiö ja sitten Lähi-Tapiola on valtakunnallinen ryhmittymä? Joo. Niin. Lähi-Tapiola ryhmä on valtakunnallinen ja joka alueelta löytyy oma alueyhtiö ja minä edustan Lähi-Tapiola Savoa tällä. No mikä tämä Savo-alue on? Me toimitaan Kuopion, Varkauden ja Pieksämäen talousalueella. 13 kuntaa on meillä niin markkina-alueena. Ja jos katsotaan taas sitten osuuskauppa PS, niin PS:llä on pikkusen erilaiset rajat, että sinne kuuluu sitten jo Iisalmeen mukaan ja Koillis-Savoa, mitkä ei ole taas sitten Lähi-Tapiola Savo-aluetta, mutta siellä on Lähi-Tapiola Itä sitten sillä alueella. Joo, no kuinka monta tämmöistä alueyhtiöä on Suomessa? 19 alueyhtiötä. Niin kuin sitten meillä on, niin, ja meidän ryhmään kuuluu paljon muitakin yhtiöitä. Meillä on varainhoitoyhtiö ja sitten on rahoitusyhtiötä ja muita sitten vähän pienempiä yhtiöitä. Niitä on omistajien eduksi jossakin vaiheessa haluttu perustaa, kun ollaan haluttu laajentaa liiketoimintaa vähän laajemmalle. Lähi-Tapiola Savolle tulee vakuutusmaksusta rahaa 51 miljoonaa euroa niin suoraa rahaa ja sitten me vielä välitetään erikseen, mutta siitä 51 miljoonasta me palautetaan noin 7 miljoonaa erilaisina asiakasetuina suoraan asiakkaalle takaisinpäin ja iso osahan niistä tulee S-bonuksina, yli 2 miljoonaa euroa tulee S-bonuksina näistä asiakasetuina ja sitten meillä on semmoinen oma etujärjestelmä, niin sieltä sitten lisää. Nythän on niin, että te maksatte sen bonuksen. Tästä on ilmeisesti joskus ollut vähän epätietoisuutta ihmisillä, että kuka sen maksaa. Että sehän on tosiaan niin kuin, että Lähi-Tapiola maksaa ne bonukset, vaikka ne tulee sen vihreän S-etukortin kautta.
Just näin. Mutta osuuskauppa ei sitä maksaa sen. Joo. Me tehdään strategista yhteistyötä ja ollaan kiitollisia siitä, että saadaan yhdessä saman kortin alla tehdä tämä yhteistyö, mutta me maksetaan sen. No mitä sä arvelet? Mulla on semmoinen käsitys, ja väitän, että se on ihan oikein, että täällä Pohjois-Savossa ja teillä ja PS:llä on jotenkin läheisemmät välit ja te teette enemmän yhteistyötä kuin ehkä niin kuin Suomessa yleensä. No kyllä me ainakin itse nähdään näin ja ollaan aika monessa asiassa esimerkkinä sitten tämän S-yhteistyön osalla, että miten vakuutus ja sitten tämä S-business, oikeastaan kaiken kattava muu business voidaan yhdistää ja mitä hyötyjä me keskenään löydetään tällä toiminnalla. Meillä tämä on tosi aktiivista ja tosi läheistä ja meillä on hyvät tyypit tekee keskenään töitä, niin paljon perustuu kyllä siihen. Ja sitten ehkä mä sanoisin, että meidän arvot todellisuudessa kohtaa niin lähelle toisiaan, että me halutaan molemmat aidosti hyödyttää asiakasta ja olla asiakkaalle edullinen ja hyödyllinen kumppani siellä arjessa. Niin nämä on niin lähellä toisiaan, että ehkä senkin takia me ollaan onnistuttu aika hyvin molemmat. Just näin, joo. No mitä ne teidän arvot on? Minkälaisilla arvoilla Lähi-Tapiola Savo toimii? Tärkeä arvo on hyväntahtoisuus, rohkeus ja intohimo. Näiden arvojen sisällä, kun me toimitaan, niin me tehdään oikeita asioita meidän asiakkaille. Hyväntahtoisuus, rohkeus ja intohimo. Joo. Hyväntahtoisuus. Kuulostaa tosi hyvältä, joo. En mä muuten varmaan olisi töissä enää täällä, jos me ei oltaisi tämä Lähi-Tapiola, mikä me ollaan. Että nämä arvot on keskeinen osa minua ja näihin on niin helppo samaistua myös sitten yrityksiä tässä työpaikassa. Ja meillä keskinäisillä vakuutusyhtiöillä on semmoinen yhteiskunnallinen rooli, josta nyt Lähi-Tapiola on markkinajohtajana tietenkin kaikista merkittävin. Mä näen sen sillä tavalla, että jos täällä toimisi joku ulkomaalainen osakeyhtiön pohjana tai kun toimiikin, niin ne rahat ei ihan samalla tavalla ole kiinni täällä Suomessa. Mutta otetaan vielä toi, että siis keskinäisyys tarkoittaa vakuutusyhtiössä just sitä, että jos on keskinäinen vakuutusyhtiö, niin silloin on kyse tämmöistä asiakkaiden omistamasta osuustoimintapohjaisesta yrityksestä, eiköpä? Kyllä, Joo. Keskinäisyys on vähän semmoinen varmaan vanhaltakin kalskahtava sana, mutta se on vakuutusyhtiön lakiin perustuva termi myöskin. Mutta käytännössä ihmisten keskenään perustama vakuutusyhtiö aikanaan ja siltä pohjalta meillä on 71 000 asiakasta nyt tässä Savo-alueella ja vuodelta ollaan pikkuhiljaa päästy kasvamaan eteenpäin. Että joka vuosi on aina pikkusen isompi siivu ollut. Niin se musta kuvastaa sitä, että tämmöisille osuustoiminnallisille yrityksille on aika paljon tilausta ehkä tämmöisenä aikana. Just näin. Mä ehkä tätä aikaa vielä kuvasin semmoisiksi osuustoiminnan ajaksi tai keskinäisyyden ajaksi, kun ajatellaan, että täällä on sotia ja pandemioita ja sitten on ilmastonmuutosta ja paljon tämmöisiä häiriötiloja ja uhkia, niin se tuo ne meidän arvot ehkä lähemmäksi sitten ihmisiä ja se osuu sitten helpommin ja sitä kautta meillä halutaan olla myös sitten asiakkaana enemmän. Sitten jos ajattelee, miten laajasti me tehdään taas keskinäiset vakuutusyhtiöt yhteistyötä, niin mekin tehdään Euroopan laajuisesti semmoisessa Europco-verkostossa tosi aktiivisesti työtä ja se kyllä kirittää sitten taas kilpailijoita aika paljon, että osakeyhtiön maailmassa ei ihan ehkä samalla tavalla pystytään yhteistyötä tekemään kansainvälisestikään, mitä meillä tehdään. Me jaetaan tosi avoimesti erilaisia kehitysideoita ja ajatuksia ja omia toimintamalleja tuolla Europco-verkostossa, mikä kattaa oikeastaan koko Euroopan keskinäiset yhtiöt. Tämäkin on jännä, semmoinen yhtymäkohta niin kuin S-ryhmään, joka kanssa, ja Junttila Mikko PS toimitusjohtajahan on paljon käyttänyt tätä, että kiritetään kilpailijoita. Aivan, joo. Ja ihan samalla lailla. Joo. Tunnet sä sellaista henkilökohtaista ylpeyttä omasta työnantajasta? Todellakin tunne, että tuossa 2-3 viikkoa sitten sai olla todella ylpeä, kun tehtiin täällä lahjoitus tuolle Kuopion ensikotiyhdistykselle 500 000 euroa seuraavan 5 vuoden aikana. Lahjoitus sinne, lähisuhdeväkivalta on kasvanut Suomessa ja varsinkin täällä meidän alueella valitettavan paljon ne halutaan sillä tavalla tuoda hyvinvointia lisää sitten ja ennaltaehkäisyä tähän maakunnan hyvinvointiin. Se läikähtää aina, että voi olla tämmöisessä yrityksessä töissä, joka pystyy tällä tavalla sitten auttamaan ehkä niitä heikoimmassa asemassa olevia myöskin.